tää menee se samaan paikkaan, missä me oltiin äsken. Että... Nyt kun tää niin, niin. Vaan yksi kerrallaan, niin... Kato, sinä edessä, sinä edessä. Joo. No niin. Saadaanko mitenkään yhtä vaan? Missä te ootte? Mulla, siis tota, mä löysin joku semmosen... Siinä joku luukasa tuolla aavikolla ja sit siellä oli edessä joku... Jeppalsakin joku ihmissusi tai ihmisrotta tai joku tän tyyppinen. Ja... Aha. Sit mä vähän juttelin sille ja sitten se myi semmosen... Potion of Midnight ja tota... Sitten mä vetäisin sen kurkusta alas ja päädyin tämmöiseen paikkaan. Tohtorin kanssa? Joo, tohtori tuli sitten vähän myöhemmin tähän, niin tota... Mä nyt ollaan tätä dumppua menty. Nyt enää taitaa olla vain yksi bossi jäljellä enää, niin sitten tapahtuu jotain hauskaa. Jaa, mä sain just mun... Warrior Journey, eikö Soldier Journeyn päätöksi. Viimeinen oli Verana, Heavy Piece of Armor. Otanko tää yksi tästä? Okei. Okay. Aika jännä näköinen kissa tällä tyyppiä. No ei se niin paha nyt olekas. Kyllä se menee. Ei nää niin pahoja. Saa yksi kerrallaan niin ihan niinku tehtävissä. Joo. Mikähän tää on? Sapeli, sehän on sapelihammastiikeri. Katoppa niinpä onkin. Joo. No otetaan pääset ainakin irti. Noin. Sabertoothi. Noin pois. Noni. Lisää täällä. Joo. Viormaan samaa paikkaa. Mikäköhän se kolmas bossi on? Joku mammutti, oisko? Okei, tässä on vähän useampi, jos sais... Mitähän me saadaan näistä yks enää? Jaa. Täältä tää reunimainen tässä vasemmalla. Mä voin koittaa houkutella. Okei. Ai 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 ai. Jaa, mä oon ihan kärsimässä täällä. Ei hätää. Joku on mun pitää nuolla. Mä tapaan sen. Juu. Sä luit sen kiven sisään. Noni. Niin sen kumpi. Joo, kyllä nekin vuotaa verta. Jep. Joo, mun pitää paikkailla. Joo. Noin. No, siinä on pari, ainakin yksi ja tota, sitten kouluttaja. Jos me ampua vanta yhtä. Varmaan. Joo, toi jännä kun toi nuolet välillä menee niinku... Ei mene niinku maaliinsa noi nuolet. Silverikoinia. Mm.
Olisikaan mulla agility weaponia? No joo, se pyssyy ainakin. Niin joo. Mä aloitin ton Rogue. Journeyn. Otanko toi tiikeri tuolta? Joo, vois ampua. Valmis. Yes. Ja kun se juoksee tuolla ääristävästi. Oho, mä en vaihda sitä pieni. Aa, tossa sais valkoisen tiikerin sit, jos haluis. Paperihammas tiikeris demmiiks. Niin. Kumpi on parempi, se vai harmaa karu, tai mikä se oli, Blackberry? Jaa, tota ei kyllä. Eikö hetkinen? En tainnut saada. Joo, en saanut sitä. Siellä on vielä vanhemmat ilmeisesti hengissä. Tai jotain. Mä huomasin, että noi toimii silleen, että sun pitää tappaa se muut pesuen. Elikot. Mistä muuten ton petroliin kohta tähän? Niin tarvii sitten kauhean kaukaa mennä. Jaa, mulla ei oo petrollia. Pitääpä hakea vähän. Mulla on sulle ylimääräinen, jos on. Mä saan kyllä täältä Haidia. Odot. Mä pistän tähän petrollin. Jaa, se rukoile. Laitoinko se johonkin petrollin? Tähän. Ui. Menin akroon tietenkin. Montako näitä on? Ei perikä. Voi perse. Joo, melkein kuolin. Sama täällä. Pikkasen oli vaikea. Juu. Loppu nuolet tosta. Mulla ei tarvitse... Joo, 3 bone arrowia jäljellä. Siinä on meikäläisen nuolet. Okei. Okei, mä otan tuon messiin ja siirrän sen tänne vähän. Olikohan noin ne 3 muuten, mitkä tuli meidän kimppuun silloin? Niin. Vähän näyttäis siltä meinaa. Your feeling tipsi. Joo, kato, täällä on meidän ruumit. Yes. Tultiin tänne. Ja te ootte aikaisemminkin kuollut siellä. On, täällä muutaman kerran tullut kuoltua. Joo, ei tää ihan helppoa sillain kahden kerran. Niin, melkein me tapettiin ne. Joo. Eli nyt me tultiin vaan niinku toista reittiä tähän samaan pisteeseen, missä me ollaan. Elikkä tota, nyt on tossa toi edessä oleva sitten. Miten tähän kyllä petrolin nyt se?
tuosta noin. Hikistä touhu. Mä otan puuta vähän haidia. Vajokaa se multa. Nyt tulee joku bossi. Ihan sitä varmasti. No niin. Se on sitten sellaista. Oo. Eikö meidän hypätä tonne alas? Jaa. Ei, kato, kato. Mitä mä sanoin, siellähän se on. Siellähän se on. Mammutti perkele. Onks se mammutti? Oh, meneekö tästä foltamakeen, katsotaan missä mä... Eiks toi oo, eiku villisika kato jo? Siti mut ottaa foltamakeen sitten. Eiku se oo härkä? Mihin se meni? Noni. Varo! Joo. Varo, varo, varo! Missä? Sehän riehuu. Okei, spämmää tota. No, kukaan tää samaa liikettä? Täällä on jotain kaasua ulkona. Hiilaavaa. Joo. Mitä se teki? Mitä se teki? Oi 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 oi! Oi, tekele kun se vetäis mukavasti. Onkohan mulla nää hiiliä jäljellä? Mulla on kyllä jos tarvit. Tiputanko? Tiputa vaan. Tossa. Ai saakeli, kun se hitboxi on vähän isompi. Joo. Laitan ne vaan ne hotkiin, niin mä tota... Juu. Mä kiusaan sitä. Ai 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 ai. Tuli sun kimppuun nyt. Joo. Noin. Joo, melkein saatu se hengiltä. Jep. Jee! Yeah. Noniin, mikäs miekka sillä oli? Jaa. Kiitone. Steel Longsword. Steel Longsword? Kom... Joo. Onks joku legendaarinen versio vai? Ei joo. Haluuks sä, et mä tiputan? Tällain. No voin mä sitä katsoa. 36, 9. Jaa, no ei, no siis ei nyt mikään niinku tässä vaiheessa mikään erikoinen, mutta ainakin durabilityä sillä oli aika paljon. Juu. Mutta mitäs tästä saa? Shade Bloomia saa tästä. Ottakaa mukaan, sitä käytetään ruoanlaitossa. Joo. Shade Bloomia. Joku millä sä otit? Skinning knifeilla. Mä sain exquisite meatia, kun veti tolla liiverillä.
Mä oon nyt ihan, mä oon sit taas Overkin kamppi, että katsotaas. Exotic Fleshi. Joo, Exquisite Meat. Mä laitetaan ton pois. No sopeli hammastiikereitä saa kyllä muualtakin. Joo, mä putan tuon tuon. No nonni, me tuli paha se. Mitäs seuraavaks? Täällä on auennut joku portti. Tästä tuli tästä tuli Dark Soulsia yhtäkkiä. No ei niinku, nyt niin. Tää on vähän Dark Soulsia jo. Mitä nyt kolmas bossin yhdessä dunkussa niin. Petrolin paikka taas. Mä tiputin petrolini kyllä ton. Sen verran vainoharhainen on kumminkin. Että... Bossin viereen petrolle. Onks teillä mitkä Kesä. Aseet? Susia. Eikö onks toi joku muu? On se susi. Mä se kuoli yhdessä. Miss? Mä saat siellä vieläkin. Juu. Joo, no mä pistän tänne vaikka... Eiku, hetkinen. Eiku, joo, pakko laittaa tonne pidemmälle petrolia. Tää varmaan menee umpeen tää portti tästä. Joo, mä menen tänne pidemmälle. Okei. Okay. Kyllä se on kaksi reittiä. Taas, jälleen kerran vaihteen. Okei. Okay. Eiku niin, tää menee tonne alkuun ilmeesti. Joo, tää menee alkuun. Alright. Sitten täällä on joku reitti kanssa. Aukasko se aloituspaikka? Joo. Täältä pääsee uudestaan tonne bossiareenalle. Eikä tää on semmonen mahdollisuus. Jos jostain kumman syystä sinne haluaa. Mä pistän tähän suuaukolle. Suuaukolle? Missä sä oot? Mä oon täällä takana päin. Mä oon täällä aloituspaikalla. Joo, vaan taaksepäin. Minne on taaksepäin? Tuu niinku sinne, mistä me tultiin sinne. Elikkä siis, miten se nyt selittäis? Ympyrähän tässä kierretään, mutta... Peruutat vaan. Mä olisin täyttää veteen. Noin. No joo, itseasiassa totta. Vois tulla kans täyttää. Ei huono. Elikkä tää oli viimeinen ovi. No niin, no voi olettaa, että sen jälkeen ei enää. Hetkinen, paitsi. Ei kun niin joo, me tapettiin se korilla äsken. Nyt jos nopeasti oksis karhulle ja tappaisi, niin kaikki on auki. Mut mä veikkaan, että tässä on vaan 3 bossia. Ja sitten, kun kaikki on samaan aikaan auki, niin sit tapahtuu jotain. Kato! Oi perkele! Jaa, on tuolla. Onkohan nää... Joo, onks nää tota sitten... Nää ei varmaan oo ystävällisiä. Alright. Voi perse sentä. Täällä on 4. bossi sittenkin. Jep. Mä ammun tota noin, tota vaikka... Ammutaanko... Jompaa kumpaa, vasemman puolesta.
Okei. Okay. Katsotaan miten paljon se tekee damage. No kyllä se tekee damage. Joo joo, kyllähän nää menee. Kyllähän nää menee. Juu. Tässä saa pää, katso sitä pään irti. Jaa, hiilit on taas aika vähissä kyllä. Joo, mulla on kanssa... Hyena pelt. Näin, ja nää on jotain niinku ihmishyenoita tai tämmösiä. Mm. Tän tyyppisiä. Niin, verhyenas. Niin. Oho, mulla on vieläkin liikaa. Miten mulla mukaan on taas liikaa sitten? No tiputtaa vähän tota... Noin. These were once men like you. Mm. Joo, tuolla on joku tommonen ihmissusi. Okei, mä pistän tähän tota petrolin taas. Jos pystyy vaan laittaa. Tänne pystyy. Odas, mä juon vähän voimajuomaa. Noin. Joo, mulla on tota... Mä voisin vetää tota... kans noita mun aikajuomia. Alright, mä oon tota ready sitten. Joo, niin mäkin. Uhuh, no niin, siitä vaan sitten mennään. Perkele, se on mulle noppi. Se stacker on aika hyvä. Vittu, se on nopee! No, ei ollu vaikee. Kato perkele, ui vittu! Uhuhu! Ui saatana! Oi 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 oi. Oi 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 oi. Pitäisikö tää muuten... Ai täällä kato loottiakin. Niin kuin sanoin toi mun throwing knife ja... Steel spear. Jos kiinnostaa. Mm. Vois kyllä. Nyt vaan ruvetaan palvomaan. Mitäs mulla on, katsotaan. Noniin. Mitran riipukset ei enää paina missään. Itse asiassa mitran riipukset putoo tähän saman tien. Missä mulla on mitran riipukset? Noi. Se lähtee pois kaulasta. No, se on siinä. Se on siinä. Nyt se on niinku täysin symbolinen. Hmm. Ai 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 ai. No niin. Ai niin, eikö sulla se, tota, mitään avaimia näihin? Ei ollu. No mulla on, eikö on kolme? Oo! Tää on tota... Beck de Corbin Warhammer. No kyllähän me nyt varmaan ne kaikki otetaan messiin. Haluatko ottaa ton vai? No vaikka. Mikäs tässä on? Tässä on kilpi. Voit sä senkin ottaa, jos sä haluat. Katsotaan mikä täällä on. Täällä on... Täällä on mie. Tää vois olla ihan nais kyllä. Joo, no mä nappasin. Sen, tota, Klinger. Joo, 67 damagea.
No niin, sit mä oon liian lihava sitten.